Intona liikkeelle-sarjassa tutustutaan nyt Keski-Suomen urheiluakatemiaan, joka mahdollistaa opintojen ja huippu-urheilun yhdistämisen. Keski-Suomen urheiluakatemiasta Heli Nieminen, voisitko kertoa vähän sen teidän toiminnasta meille? Joo, eli Keski-Suomen urheiluakatemia on 2002 perustettu. Me toimitaan säätiöpohjalla ja urheiluakatemia keskittyy täällä niin kuin muuallakin Suomessa opiskelu- ja urheiluyhdistämiseen. Sitten huippu-urheiluolosuhteiden ja asiantuntijapalveluiden tarjoamiseen urheilijoille ja sitten tämmöisen ammattimaisen valmennuksen edistämiseen. Eli siinä on ne tärkeimmät kolme painopistealuetta urheiluakatemiatoiminnalla. No mitä se käytännössä sitten tarkoittaa? No urheiluakatemiatoiminta käytännössä tarkoittaa sitä, että jahka urheilija tulee eri paikkakunnalta, maakunnasta, Keski-Suomesta tai jostain muualta tänne Jyväskylään opiskelemaan, jatko-opiskelemaan tai on jo täällä asuva nuori, niin hän urheiluakatemian kautta pystyy saamaan kaikki siihen huippu-urheiluun ja opiskelu- ja uraan liittyvät palvelut urheiluakatemiasta. Eli me toimitaan oppilaitosten kanssa, me toimitaan lajiliittojen seurojen kanssa yhteistyössä sen urheilullisen puolen järjestämiseksi. Me toimitaan asiantuntijapalveluiden tuottajien kanssa, lääkärit, fysioterapeutit, hierojat, tämmöiset, että se urheilija saisi mahdollisimman kattavan palvelupaketin urheiluakatemian kautta. No kuka sitten voi hakeutua Keski-Suomen urheiluakatemiaan? No urheiluakatemiaan voi hakeutua tällä hetkellä yläkouluikäisestä lähtien, eli 13 vuodesta ylöspäin olevat nuoret, jotka tähtää sinne huippu-urheilijaksi. Elikkä se on tavallaan se kriteerikin tänne urheiluakatemiaan pääsyyn, että se tavoite on siellä korkealla, mutta toki sitten kannustetaan kaikkia nuorempia ja muitakin niin kuin liikkumaan enemmän, mutta että se Keski-Suomen urheiluakatemian tavoite on tietenkin se, että tuetaan niitä huipulle tähtääviä nuoria siinä omassa toiminnassa. Keski-Suomen urheiluakatemiasta löytyy paljon lajeja, mitä pystyy sitten harrastamaan, mutta voisitko vielä kertoa enemmän siitä, että minkälaisia painopisteitä teillä on eri lajeissa? Joo, eli Keski-Suomen urheiluakatemiassa on 7 painopistelajia tällä hetkellä, eli ne on yleisurheilu, uinti, telinen voimistelu, freestyle, jääkiekko, jalkapallo ja sitten salibändi on tuoreimpana tullut mukaan. Eli niissä me ollaan lajiliittojen seurojen kanssa yhteistyössä järjestetty näiden lajien urheilijoille valmennusta, ihan tämmöistä huippu-urheiluvalmennusta tänne. Ja sitten toki urheiluakatemia voivat hakea kaikkien lajien urheilijat ja sitten sitä mukaan kun urheilijoita hakeutuu, niin me pyritään hakemaan heille riittävä ja kovatasoinen valmennus paikallisten seurojen lajiliittojen kanssa yhteistyössä. Eli tavallaan ei blokata ketään minkään lajin urheilijoita poiskaan tästä. Että. Minkälainen sitten on hakuprosessi Keski-Suomen urheiluakatemiaan? Joo, Keski-Suomen urheiluakatemiaan voivat hakeutua kaikki yli 13-vuotiaat urheilijat, huipulle tähtäävät urheilijat ja hakeminen tapahtuu ihan urheiluakatemian nettisivujen kautta www.ksura.net. Eli sieltä löytyy hakulomake ja hakuohjeet ja kysytään urheilijan tiedot, urheilumenestystä, opiskelutaustaa ja tämmöisiä perustietoja siihen hakemiseen liittyen. Eli sitä kautta pystyy ja sitten käsitellään hakemukset ja otetaan yhteys urheilijaan sen prosessin jälkeen. Näin se etenee, se hakeminen. Ja opiskelupaikan suhteen ei ollut mitään rajoituksia teillä? Joo, sitä ei ole rajattu, että pitää olla joku tietty opiskeluala, mitä sä lähdet opiskelemaan, vaan että missä tahansa oppilaitoksessa Jyväskylässä sä voit kuulua urheiluakatemiaan ja oppilaitokset ovat mukana urheiluakatemian toiminnassa ja sitoutuneet tähän toimintaan. Ja sitä kautta urheilijoilla on mahdollisuus näihin räätälöityihin opiskeluvaihtoehtoihin sitten. Ja sama tilanne on myöskin sitten Jämsänkosken päässä ja sitten myöskin tuolla Äänekoskella, että siellä on mahdollisuus yhdistää se opiskelu lukiossa taikka ammatillisella puolella siihen huippu-urheiluun. No, minkälaisissa tiloissa teillä sitten treenit tapahtuu? No, treenit pääsääntöisesti tapahtuu täällä Jyväskylässä tässä Hippoksen alueella. Eli tässähän on Hipposhalli, monitoimitalo, Aalto-Alvari-uimahalli löytyy ihan tuosta vierestä, jäähalli,
Eli nämä on ne ihan keskeisimmät paikat, että sen lisäksi Kuokkalan graniitti ja sitten myöskin meillä on tämmöiset tavallaan urheiluakatemiapisteet Jämsässä, Jämsän Koskella ja myöskin Äänekoskella. Eli siellä on sitten kuntien liikuntapaikat on käytössä näillä urheilijoilla. Eli tällä lailla olosuhteiden puolesta niin kaupungit, kunnat on hyvin vahvasti mukana. No, koulu- ja lukuvuoden aikaan teillä on varmasti paljon vilskettä, mutta entä sitten kesälomien aikaa? No, se on tietenkin hiljaisempaa aikaa niin kuin itse urheiluakatemiassa. Eli se on sillä tavoin vähän semmoista lomailuaikaa ainakin henkilökohtaisesti, mutta urheilijathan on silloin aika monessa lajissa on kilpailukausi justiin kesällä. Ja silloin niin kuin tavallaan korjataan sitä hedelmää, mitä silloin talven aikana on siellä harjoituksissa sitten saavutettu, että se on sitä kilpailukautta aika monelle. Tai sitten taas talvilajien urheilijoille kesä on sitä harjoittelukautta tiiviimmillään. Mutta että akatemiatoiminta pyörii myöskin kesällä, että samalla lailla urheilijat urheilee ja treenaa. Että se opiskelu tietenkin se puoli jää aika lailla kaikilla vähemmälle silloin kesällä, mutta että muutoin ihan se urheilu ja opiskelu kulkee myöskin siellä kesällä. Aivan. No, mitenkä noin sitten normaalin lukuvuoden aikaa, niin minkälaista se on se toiminta teillä? Syksyisin on haku urheiluakatemiaan, eli kaikki jo vanhatkin urheilijat hakeutuu aina syyskuun eka päivä alkaa meidän tavallaan se urheiluakatemian vuosi. Eli silloin tulee kaikki haut urheiluakatemiaan, uusia urheilijoita tulee. Ehkä vanhoja urheilijoita on lähtenyt eri paikkakunnille tai siirtynyt työelämään tai jotain muuta, että se on semmoista, tavallaan semmoista muutoksen aikaa se syksy. Ja sitten siellä on niitä peruskuvioita, treenit käynnistyy, harjoitusvuorot käynnistyy, tukipalvelujutut lähtee pyörimään siitä. Ja vuoden vaihteeseen, kevääseen mennään ihan sitä perusharjoittelua, näitä kuvioita. Järjestetään ravitsemusjuttuja urheilijoille, järjestetään verikoejuttuja urheilijoille, lääkäripalvelukuviot pyörii ihan normaalisti. Ja sitten taas kevättä kohti aletaan lähestyä niitä kesälaitumia ja osa urheilijoista leireilee aika paljon keväisin ulkomailla. Ja sinnekin on monesti järjestetty, että osa suorittaa jopa tenttejä oppilaitoksesta leireiltä ulkomailta, että sillä tavoinkin oppilaitokset on ollut hyvin mukana. Että no, minkälaista yhteistyötä Keski-Suomen urheiluakatemialla sitten on? No, Keski-Suomen urheiluakatemia toimii hyvin monen tahon kanssa yhteistyössä. Eli Jyväskylässä kun ollaan, niin täällä on hyvin paljon huippu-urheilun, urheiluliikunta-alan osaamista. Eli on Jyväskylän yliopisto, liikuntatieteiden tiedekunta, kilpa- ja huippu-urheilun tutkimuskeskus KIHU tuossa ihan vieressä. Liikuntalääketieteen puolella LIKES, joka on hyvin tunnettu ja osaava liikunta-alan toimija. Sitten meillä on Keski-Suomen liikuntaa. Jyväskylän kaupunki on tunnettu liikuntakaupunkina. Eli kaikki tämmöiset tahot on urheiluakatemiatoiminnassa mukana. Oppilaitokset, asiantuntijapalveluiden tuottajat, valmennuksen puolella lajiliitot, seurat. Eli kaikki nämä tahot on semmoisia, jotka mahdollistaa urheiluakatemiatoiminnan. Ja heidän kanssa tehdään vahvasti yhteistyötä.